Hei ja tervetuloa tähän tämän viikon keinutuolihartauteen. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Rukoilkaamme. Jumala, taivaallinen isämme, valaise meitä totuutesi valolla, kun harhailemme pimeässä. Kuljeta meidät tietäsi perille ikuiseen elämään, jonka olet luvannut omillesi. Täytä meidät ilolla, jota maailma ei voi antaa. Kuule meitä, poikasi, Jeesuksen Kristuksen tähden. Amen. Kulkaamme nyt pyhää evankeliumia Johanneksen mukaan. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, vielä vähän aikaa, ettekä te näe minua. Taas vähän aikaa ja te näette minut jälleen. Jotkut opetuslapsista kyselivät toisiltaan, mitä hän oikein tarkoittaa sanoissaan, vielä vähän aikaa, ettekä te näe minua, taas vähän aikaa ja te näette minut jälleen. Ja mitä hän tarkoittaa, kun sanoo menevänsä isän luo? Miksi hän puhuu vähästä ajasta? He ihmettelivät, ei hänen puhettaan ymmärrä. Jeesus huomasi, että heidän teki mieli kysyä häneltä. Hän sanoi heille, sekö teitä askarruttaa, että sanoin, vielä vähän aikaa, että te näe minua, taas vähän aikaa ja te näette minut jälleen. Totisesti, totisesti. Te saatte itkeä ja valittaa, mutta maailma iloitsee. Te joudutte murehtimaan, mutta tuskanne muuttuu iloksi. Nainen, joka synnyttää, tuntee tuskaa, kun hänen hetkensä koittaa. Mutta kun lapsi syntyy jälleen, äiti ei enää muista kipujaan, vaan iloitsee siitä, kun ihminen on syntynyt maailmaan. Tekin tunnette nyt tuskaa, mutta minä näen teidät vielä uudelleen. Ja silloin teidän sydämenne täyttää ilo, jota ei kukaan voi teiltä riistää. Sinä päivänä te ette kysy minulta mitään. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Tämän tulevan sunnuntain otsikkona Suomen kirkon mukaan on Jumalan kansan koti-ikävä. Se kertoo siitä, että pääsiäisen jälkeisenä aikana kristittyjen ajatukset suuntautuvat taivaan kotiin. Raamatussa taivasta verrataan kotiin. Niin, kotiin tulee ikävä. Ja kyllä mä kaipaan Suomeenkin. Mulla tulee Suomi kotiin sinne Torontoon ikävä, mutta myös Suomeen ikävä aina silloin tällöin. Mutta mehän tiedetään, että yksikään koti maan päällä ei kestä ikuisesti. Paraskaan ajallinen koti ei ole pysyvä, mutta taivaan koti on. Sinne Jeesus on mennyt valmistamaan jokaiselle paikan. Taivaan koti on täydellinen. Taivas ikävä on niin kuin koti-ikävä. Mieli kaipaa sinne, missä on hyvä ja turvallista olla. Ja Jeesus kuitenkin lupasi seuraajilleen vaikeuksia. Te saatte itkiä ja valittaa, te joudutte murehtimaan, tekin tunnette tuskaa. Eihän meistä kukaan selviydy elämästä ilman vaikeuksia ja tuskaa. Tällaiselta elämän välillä tuntuu. Usko Jumalaan ei poista elämästä kärsimyksiä eikä vaikeuksia. Ja just tähän Jeesus valmisti opetuslapsiaan. Eikö tämä meidänkin elämä ole tämmöistä? Kyllä meillä on omat vaikeutemme. Joka ikisellä.
Onneksi Jeesuksen lupaukset eivät pääty vaikeuksiin. Sillä Jeesus myös lupaa, että teidän sydämenne täyttää ilo, jota ei kukaan voi teiltä riistää. Ilo syntyy ylösnouseen Jeesuksen kohtaamisesta. Näin tapahtuu yhä uudelleen. Jeesus Kristus tietää ja tuntee sinut paremmin kuin edes sinä itse. Ja saat jättää kaikki huolesi, pelkosi, hätäsi, ahdistuksesi hänen kantaakseen. Voit rohkeasti luottaa Jeesuksen omaan lupaukseen. Teidän sydämenne täyttää ilo, jota ei kukaan voi teiltä riistää. Kristityn ilo ei ole tunnetta, vaan luottamusta Jeesuksen omaan lupaukseen, jättäytymistä täysin hänen varaansa, hänen huolenpitoonsa. Tällaisesta luottamuksesta kasvaa halu myös auttaa toisia. Tällaisella mielellä teemme matkaa kohti taivaan kotia. Siihen tehtävään meidät lähetetään Jeesuksen lupauksen varassa. Teidän sydämenne täyttää ilo, jota kukaan ei voi teiltä riistää. Aamen. Rukoillaan yhdessä niin kuin Jeesus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia. Iankaikkisesti. Aamen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Olkaa rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Hei. Ja nähdään taas pian.